Tervetuloa Vuosaaren peruskoulun uutisluokan päivän lähetykseen. Minä olen Pinja. Ja minä olen Ville. Tänään aiheenamme on huumori ja vieraanamme Ville Saarenketo. Tervetuloa. Kiitos. Oh. Mikä sinun juttusi on? Nykyään. Tällä hetkellä teen siis stand-upia ja musiikkia yhdistäen lavalla ja sillä tienaan elantoni. Aika vahvasti musiikkipainotteista, mutta siinä mielessä stand-up on tärkeää, että siinä on jatkuvasti se mielenkiinto ja se hauskuus päällä, että tavallaan se aika, mitä mä oon lavalla, oli semmoinen intensiivinen kokonaisuus ja sitten siitä toivottavasti jää yleisölle hyvä mieli. Vaikka noin selitettynä. Miten sinun urasi alkoi ja milloin? No, musiikkiura taisi alkaa jo ihan siitä, kun me saatiin. No kai se nyt ihan lähti siitä, kun lapsena jotakin pikkulintuja nosteli laulinta lintulauluja. Sitten mä muistan, että me saatiin semmoinen kasettisoitin. Mä en tiedä, tietääkö teidän ikäluokka kasetteja. Muistatteko se? Tiedetään. No niin hyvä. C-kasetti, ja sitten kun niissä oli tämä high speed dub-nappulat, kaikki kuulosti 2 kertaa nopeammalta kuin paino sen, niin sitten sitä vänksläämällä tehtiin kaikenlaista omalaista komediasketsiä, joka nyt ei varmaan nykypäivänä naurattaisi muuta kuin sen takia, että siinä oli pieniä lapsia tekemässä sitä. Mutta ensimmäisen oikean soittimen taisin saada, kun piano ei 1 tai 2 vuoden treenauksen jälkeen oikein napannut, niin sain kitaran sitten, akustisen kitaran. Ja se on niin kuin passonohjelma mun pääsoitin vieläkin, että nyt kun mä oon 31-vuotias, niin sehän tarkoittaa sitä, että mä oon 20 vuotta soittanut kielisoitti. Mitä itsekin aina laskea välillä. Jos sun pitäisi valita, niin olisit sä mieluummin muusikko vai koomikko? No, sanotaanko näin, että koomikolla on parempi liksa. Muusikot ovat polkeneet omat liksansa alas, ellei ole tietenkin joku iso tähti, niin kuin Antti Tuisku tai Chiikki tai teräsbetoni tai joku tämmöinen, mutta ei voi valita. Koomikkojen kanssa, no kyllä mä siis ehkä luontaisesti olen enemmän koomikko silleen, että kyllä se musiikki on semmoinen ilonpitoväline mulle ja soitin, että mä en ole ehkä semmoinen herkkä taiteilija niin kuin missään mielessä musiikin kanssa, että se on mulle vähän erilainen. Ehkä siinä mielessä pitäisi valita koomikko, mutta se on niin kuin 50-60. Okei. Toimittajamme tekevät galluppia vitseistä Vuosaaren ostoskeskuksessa. Katsotaan. Me tultiin tänne Vuosaaren Kolumbuksen ostoskeskukselle kysymään ihmisiltä, mitä mieltä he ovat vitseistä. Mihin liittyvät vitsit teitä naurattavat eniten? No humoristiset vitsit. No onko sun vaihtoehtoja? Yleensä kaikki vitsit. Hyvät vitsit, niin. Semmoinen tilannehuumori naurattaa. Semmoiset huumoristiset vitsit. No ei varsinaisesti, no johonkin tilannekomiikka. Tilannekomiikka on semmoista. Jaa, no semmoinen hauska ja kiva huumori yleensä. Ei mitään niin erikoisemmin osaa määritellä. Mikä ikäraja tää? No ehkä oikeisiin elämäntilanteisiin. No kyllä varmaan sellaisen, jotka on just tämänhetkinen elämäntilanne. Eli nykyään kaikki tämmöiset äitiyteen liittyvät vitsit esimerkiksi naurattaa. Kaikenlainen huumori oikeastaan naurattaa. No, mikä on sun suosikki huumoriohjelma? Huumoriohjelma. No joku Sami Helperin tämmönen, mitä se puhuu, tämmöisiä stand-upia, semmoiset. Esimerkiksi tällaiseen niin kuin musiikkiin liittyvää, niin Pop & Roll on aika hyvä. Ja samoja jotain. Esimerkiksi nyt on taas tullut pitkästä aikaa nämä kummelisarjat telkkarista, niin ne on tosi kivoja. Ja sitten on Jopet Show, joka on tullut telkkarista, niin ne on tosi kivoja. Ja sitten kaikki velipuolikuut ja kaikki tämmöiset kivat sketsiohjelmat. Jaa, no nyt minä en muistakaan niitä. No, nyt mä en kyllä yhtäkkiä muista mitään. Kyllä me Saturday Night Livea katsotaan aina mun miehen kanssa. Tässä oli meidän Gallup-vitseistä. Yritimme saada ihmisiä kertomaan vitsejä paikan päällä, mutta huomasimme, että se on yllättävän vaikeaa. Se oli aika hyvin tehty. Joo, siinä on. No onko se vitsien kertominen sitten vaikeaa? No,
jos mä nakkasin tällä, että kerro vitsi, niin siinä tulee monesti se hetki. Joo. Ja sitten no on selkeästi koomikoita, jotka kertoo vitsejä. Ja sitten toisaalta on, just niin kuin tässä kyseltiin, että minkälaista huumorista tai vitseistä, niin huumorista. Sekin nyt tulkitaan, mutta siis stand-up-koomikkohan kun yleensä esiintyy, niin se ei varsinaisesti kerro vitsejä, se just selittää, ehkä esittää sitä juttua ja kertoo vähän niin kuin ns-tarinoita. Joo. No entä seuraat sä itse sitten tällaisia humoristisia TV-ohjelmia? No kyllä varsinkin nuorempana tuli seurailtua. Kyllä mä nyt aika vähän, kun oikeastaan se mitä mä katson TV:stä, niin on tuo Netflixi. Siis ei TV:tä, kun mä asun maalla keskellä ja mitenkään mä jakson se TV-yhteyttä hommata. Mun mielestä tänä päivänä sitä ei enää tarvitse, kun netistä saa kaiken mitä tarvitsee. Että sait sä vaikutteita niistä? Joo, ja se toisaalta siinä mielessä, että kun esimerkiksi jotain Facebook newsfeedia selaa, niin kyllähän sillä ihmiset tosi paljon linkkaa kaikkia niin kuin ihan sketsejä, tämmöisiä niin kuin lyhyitä tai jotain ihme kissavideoita. Niin kuin nytkin mä näen jonkun ihme video, missä joku vauva taaperisi tälle eteenpäin, sitten koirat 2 imitoi sitä vauvan taaperista siellä. Tosi hauskan näköinen, että kyllähän sekin tavallaan on sketsi. En tiedä mitä ne koirat pyrkisivät tekemään, mutta kyllä mua nauratti se aika paljon. Että siis siinä mielessä tulee, mutta ehkä se on niin kuin jostain 90-luvulta muuttunut siihen, että se TV oli niin dominoiva asia, että nykyään sitä tulee niin monesta muustakin eri puolelta. Ja toisaalta live stand-up-komedia, niin sekinhän on yksi tämmöisen esittämisen muoto. Joo. No, minkälaisia tavoitteita sulla on koomikkona? Tuo on sinänsä ihan hyvä kysymys. Mä oon tässä, mitä vähän laskea, noin 3 vuotta sitten otin elämäni ensimmäisen kunnon taloudellisen riskin ja jäin niin kuin ihan täysin esiintymistulojen varana ja otin pikkusen lainan ja se kannatti. Se oli mulle pitkä aika se unelma, että mä saisin tehdä pelkästään niin kuin esiintymistyötä ja siihen liittyvää. Nyt mä oon siis 3 vuotta sitä tehnyt ja varsinkin viime vuodesta oikeastaan eteenpäin ole tarvittanut silleen murehtia niitä talousasioita, joka johtuu siitä lähinnä, että mä oon aika säästeliäs ihminen, mikä Sami Hepperkin, niin ding ding ding, rahaa ole. Ja niin pitää ollakin. Mä tykkään tästä tilanteesta, että mua ei hirveästi tunneta ja mä saan tehdä tää työtä. Mutta nyt kun kysyt tällä hetkellä, niin kyllä sitä alkanut miettimään, että mitä sitä nyt voisi tehdä, kun tässä olisi kuitenkin tää loppuaikaa ja keikkakalenteri näyttää aika hyvältä. Niin on mulla ollut vähän ideoita niin sketseistäkin ja tietynlaista musiikkivideoista, mitä voisi pyöräyttää. Olemme haastatelleet myös Ulla Virtasta, joka kertoi meille millaista on olla nainen komiikan maailmassa. Millaista on olla naiskoomikkona? Minkälaista? Varmaan ihan samanlaista kuin mieskoomikkona, paitsi että mä oon nainen. No en mä ehkä varsinaisesti koomikoksi ajatellut tulevani, mutta kyllä mä halusin näyttelijäksi lapsesta lähtien. Näyttelijäksi tai poliisiksi. Ja musta ei tullut poliisia, ja musta tuli näyttelijä, ja nyt mä oon myös niinku koomikko samaan aikaan. Kauan siihen niin meni aikaa? No melkein koko mun ikä. Se ei ole mikään semmoinen, jos sä haluat näyttelijäksi tai koomikoksi, niin se ei tapahdu sillä lailla niin kuin yön ylitse, vaan että mä aloitin nuorisoteatteria aika myöhään. Mä olin partiossa ja sitten mä soitin selloa. Ja sitten mä aloitin joskus 15-vuotiaana nuorisoteatterin vasta. Noin muuta aloitti jo paljon nuorempana sitten. Mutta siitä lähtien se on vaan ollut kaikennäköistä erilaista tanssiopiskelua, teatterissa käymistä, kirjojen lukemista, kaikkea. Et sillä sitä niin kuin tavallaan kouluttaa itseänsä. Stand-upia mä oon tehnyt semmoisen 4 vuotta. Improvisaatiota mä oon tehnyt sellaiseen 9 vuotta. Et jos se lasketaan, niin 9 vuotta ehkä kaiken kaikkiaan. Aika kauan. Niin, mä oon aika vanha. Onko ollut isoja vahinkoja näytelmässä tai improvisoimisessa? On. Esimerkiksi silloin kun mä pyrin teatterikouluun New Yorkissa, niin meidän piti esittää 2 monologia, sellaista niin kuin lyhyttä omaa tekstiä siihen aluksi. Ja mulle kävi siis niin, että mä unohdin sen toisen. Mä en ole ikinä unohtanut, mutta mä unohdin ihan täysin kokonaan sen toisen tekstin. Siis niin kuin, että mä en edes tiennyt, mistä mun piti puhua. Sitten mä menin ihan paniikkimaan, että apua, että mitä tässä tapahtuu. Mutta sitten se opettaja oli, tai siis se raati oli vaan silleen, että ei se mitään, ota se seuraava. Ja ei se siitä vaikuttanut, kun siitä pääsi tavallaan ylitse siitä, että no, mä en muistanut sitä toista, mutta mä menin sen toisen hyvin. Niin se oli aika kova muka. No, mistä sä otat sun vitsin aiheet? Oikeasta elämästä. Että semmoisia asioita, mitä sattuu lähinnä, mitä mulle sattuu tai mitä mä näen ympärillä.
Ja kyllä sit tarvii tietenkin myös kauheasti lukea ja katsoa telkkaria ja lukea lehtiä ja pitää silmät auki kun kävelee, niin sieltä niitä löytää. Et mä en ole semmoinen, joka keksii tavallaan niin kun jonkun mielikuvitusaiheen ja siitä sitten lähtee. Niin kuin, entäs jos olisi näin vaan, että mä enemmänkin saatan vaikka törmätä johonkin ihmiseen jossain ja siitä se lähtee se ajatus. Kiva. Miten roolin näytteleminen eroaa stand-upista? Tosi paljon. Stand-upissa se on tavallaan minä, mutta se on vähän rooli. Se ei ole niin kuin, nehän on kärjistettyä ne jutut, että jos mä sanon vaikka stand-upissa, että minä vihaan koiria, mä en vihaa koiria, mutta jos mä sanoisin, niin se on kärjistetty mielipide jostakin aiheesta. Sitten jos mä näyttelen roolia, niin sitten mä oon joku vaikka, mikä mä nyt olisin, joku vaikka prinsessa. Niin eihän mä ole prinsessa, niin mun täytyy kuvitella olevani prinsessa ja mitä se tyyppi siinä tilanteessa tekee. Eli silloin se ei ole minä itse. Sen verran se ero. Okei. Tai mikä on sun mielenkiintoisin vitsi, minkä sä oot sun mielestä sanonut? Ai mun oma vitsi? No kaikki tietenkin, mutta mä tykkään silloin itse asiassa, vaikka mä teen stand-upia, niin mä tykkään vielä vähän enemmän improvisaatiosta, joka on siis sitä, että keksitään kaikki hetkessä. Vähän niin kuin toi vedetään hatusta ja tämmöiset ohjelmat, Vinoshow ja nää. Niin itse asiassa mun suosikkivitsit ei välttämättä ole sellaisia, mitä mä oon itse kirjoittanut valmiiksi ja esitän stand-upissa, vaan ne, mitkä tapahtuu hetkessä lavalla mun improvisaatiokollegoiden kanssa. Koska silloin sä et yritä olla yksi hauska, vaan sä oot sen sun kaverin kanssa yhdessä tavallaan hauska. Et molemmat yrittää saada niin hyvän kohtauksen kuin mahdollista ja siitä tulee tosi hauska. Niin se on mun suosikkia. Koska mikä on mun uran huippukohta? Oota, mutta täytyy vähän miettiä. Tiedätkö mikä on muuten ihan huippukohta? Ihan vaan se, että mä saan olla tässä nyt sunkaan jutella. On vai? No, tässä olisi ollut nämä kaikki kysymykset, että kiitoksia. Kiitoksia. No miten arvostetaanko mieskoomikoita enemmän kuin naiskoomikoita sun mielestä? Tämä oli yhteen väliin jossain määrin. Hetken aikaa kuuma puheenaihe. Mä voisin kyllä, lyhyt vastaus tuohon, että ei ole. Se pidempi vastaus ehkä, että tiedätkö, tuo melkein sama kuin kysyä, että arvostetaanko naisuutisankkureita enemmän kuin miesuutisankkureita. No totta kai lavalla, kun ollaan, kerrotaan itsestä, niin ehkä siinä ne sukupuoliroolit voi tietenkin tuoda jossain määrin. Se on tietenkin esiintyjästä kiinni, miten se tuo, mutta kyllä se loppupeleissä on koomikko lavalla. On se sukupuoli sitten mies tai nainen. Joo, en mä koe, että sillä on merkittävä ero. Se on kuitenkin koomikko ja koomikon tehtävä on naurattaa lavalla. Oli se kuka sitten, oli se vaikka koira siellä. No, minkä takia mieskoomikoita on niin paljon? Niin paljon enemmän. Niin enemmän. Siinäpä ovella kysymys. Ehkä se semmoinen naurattaminen itse tavallaan niin kuin naurun alttiksi laittaminen, se on, ehkä tulee luonnostaan enemmän. Niin kuin miehille on perinteisesti tullut, mutta sehän nyt on pikkuhiljaa kuitenkin muuttumassa se. Tai se ei silleen muuttumasta miehet muuttuisi, mutta sanotaanko, että naiset alkaa pikkuhiljaa kans uskaltaa enemmän ja enemmän tulla. Ja kyllä esimerkiksi mä oon Seinäjoella järkkäämässä stand-up-iltaa toukokuussa, niin siellä on käytännössä yhtä paljon naisia kuin miehiä lavalla sinä iltana. Se vähän riippuu. Okay. No, mistä sä haaveilit pienenä? Onko se aina ollut muusikon tai koomikon? No ei todellakaan. Okay. En mä varmaan koomikon hommasta mulla ensimmäistä kertaa miettin 2011, kun mä näin todella laadukkaan stand-up-klubin Oulussa Ookkona naurana. Se oli Niko Kivelä ja Jaani esiintymässä muun muassa. Kai mulla oli niitä perinteisiä, että palomies-armeijassa teisi ja kaikkea tämmöistä. Eihän sitä sille lapsena miettiä, sitä vaan halusi pahtaa menee. Videopeleistä tykkäsin kun itse. Okay. 10-vuotiaana mulla olisi kysynyt, mä olisin vaan halunnut pelata videopelejä. Mutta onneksi nyt on vähän se muuttunut. Toisaalta jotkut tekee silläkin ammattinsa, että kukapa minä olen arvostanut. Niin. Okay. Joo. No, seuraavaksi meillä on vuorossa Vitsikoulu Sampsa Simpasen kanssa. Me halutaan oppia stand-up-komiikkaa. Ja täältä Bar Hangoutista voisi löytää juuri sopiva henkilö siihen. Moi. Moi. Kuka sä olet ja mitä sä teet? Mä olen Sampsa Simpanen, ammatiltani stand-up-koomikko. Et sä oot myös pappi? Olen entinen pappi, en ole enää pastorina, mutta vaan saan täysin palkkani stand-up-komiikasta. Kierrän ympäri Suomea ja puhun pehmosia, ei se kauheasti muuttunut se työ.
Voisitko sä tänään opettaa meille stand-upia? No katsotaan, eiköhän me jotain keksitä. Kyllä me jotkut komiikan perusteet ainakin saadaan käytyä läpi. Mitä pitäisi ekan keksiä, jos keksii vitsin? No aihe. Nyt olisi ihan ensimmäisenä hyvä, että mistä haluaa sitä kertoa. Että niitä on miljoonia aiheita ja sitten se, että semmoinen näkökulma, että miksi se on sun mielestä hauska. Eli semmoinen, että miksi se juttu on just sun mielestä hauska. Koska jos se on sun mielestä hauska, niin sit sä kerrot sen hauskalla tavalla. Eli tämmöinen juttu. Se kannattaa ensimmäisenä pitää mielessä, että se jutun täytyy vaan olla sun omasta mielestäsi hauska. Meillä olisi mielessä yksi vitsi. Joo. Niin, mitä Elastinen sanoo, kun se menee kiinalaiseen ravintolaan? No? Se sanoo, anna se soija. Joo, toimii. Voitaisiko me tätä rupeamaan kehittämään tästä vielä eteenpäin? Joo, kyllä me tosta päästään liikkeelle jo hyvinkin paljon. Että kyllä. No mistä me lähdettäisiin aloittaa? Me voitais lähteä liikkeelle ihan komiikan perusteista. Minkälaista komiikkaa on olemassa? No stand-up-komiikkaa oikeastaan on monenlaista. Sieltä löytyy niin sanottua one-liner-komiikkaa, joka on tämmöinen niin kuin sanoilla leikkivää komiikkaa, mitä toi teidän vitsinne juurikin oli. Se oli one-liner-komiikkaa, ihan jopa klassista one-liner-komiikkaa, ihan loistava esimerkki siitä. Sitten on hahmokomiikkaa, mikä on tämä sketsikomiikkaa oikeastaan, niin se on siellä hahmokomiikan puolella. Siellä on kaikki Uuno Turhapuro muun muassa on hahmokomiikkaa ja muuta tämmöistä. Mutta sitten ihan jos mennään stand-up-komiikkaan, niin sitten sieltä löytyy tämmöisiä eri tyylilajeja. Sieltä löytyy niin sanottua feel-good-komiikkaa, eli hyvän mielen komiikkaa ja tämmöistä tarinankerronnallista ja muuta, että sieltä se lähtee. Miten meidän vitsistä tulee esitys? No se täytyy rakentaa, eli se, että jos mietitte sitä, että mitä se teki se Cheekiko Elastinen, kun se meni sinne kiinalaiseen ravintolaan, niin okei. Anna se soija, mutta entäs sitten mitäs kaikkea muuta, mitkä on sen biisien nimet, mitä kaikkea muuta siihen pystyisi rakentamaan. Eli komiikan lajeja on erilaisia. Te valitsitte kaikkein vaikeimman lajin. Ei mitään, mennään vaan. Aina voi vaihtaa lajia vaihtaa. Sitten kun Elastinen tulee sinne. Silloin minkälaiset vaatteet sillä on päällä, minkälainen puhelin sillä on, ketä siellä muita on, että kirjoitettamaan tilanteita. Että se, että siinä on setup. Setup on se, että mä valmistelen sen jutun. Se tarvii sen, eli teidän tapauksessa se setup on se, että mitä Elastinen sanoo, kun meni kiinalaisen ravintolasta. Ja kun mäkin teen välillä, mä teen jotain tunnin showta, niin voitte uskoa, että siellä on aika monta juttua. Että siellä niin kuin mullakin on, niin kuin jos mä teen tunnin stand-up show, niin siellä pitää olla noin 50 juttua, jotka mä kerron sen tunnin aikana. Plus sitten ne kaikki huonot jutut, mitä mä oon joskus keksinyt. 20 juttua, mistä on yksi hyvä. Älkää olko liian kriittisiä kirjoitusvaiheessa. Mä kun lähden kirjoittamaan, niin mä kirjoitan 5 minuutin stand-up-settiä. Mä kirjoitan sitä viikon. Eli se vaatii 40 tuntia töitä, että mä saan 5 minuuttia materiaalia. Mä jäädyn lavalla melkein joka kerta. Mä jäädyn, se vaan niinku, ei sillä vaan voi mitään. Muistakaa aina, että moka on lahja. Se ei kaada maailmaa, jos te mokaatte. Se ei kaada maailmaa yhtään mihinkään. Mä esimerkiksi kerran lavalla mä unohdin kesken jutun. Mä tein kesken setupin, mä unohdin, että mitä mä olen sanonut. Ja se, että mitä mun pitäisi sanoa seuraavaksi. Sillä sen vaan pitää sanoa ääneen yleisöllekin. Että mulla ei ole muuten hajuakaan, mitä mä olin just sanomassa. Kun te menette tekemään jotain juttua, kun te menette esimerkiksi siellä tekemään sen jutun, luottakaa siihen juttuun. Eli jos te menette lavalle niin, että te olette vähän sillain, että onkohan tää nyt, eiköhän tää ole, mitenköhän tää on, niin te kerrotte sen silloin epävarmasti. Kun te menette lavalle, että tää on maailman historian paras juttu. Tää on se, mikä räjäyttää pankin. Tää on ihan totaali. Tätä tullaan kertoa vielä mun lapsenlapsillekin, että tiedättekö kuulkaa, kun silloin se juttu keksittiin.
Eli tavallaan sellainen niin totaalinen itseluottamus ja sen oman äänenne, että te näette sen, että miten tämä homma menee, mitä tässä tapahtuu. Ja sen jälkeen, kun se tulee sujuvasti, se tarvii noin 10 kertaa suurin piirtein, että te käytte sen jutun läpi. Kun se tulee sujuvasti, sen jälkeen kameralla. Ja tämä lähinnä sen takia, että komiikan suurin kompastuskivi on Eli kirjoitatte sen sanasta sanaan ylös, ja sitten sen jälkeen päätätte, että kumpi teistä menee, vai menettekö molemmat. Se toimii niin, että menette molemmatkin, mutta silloin se tarvii tehdä, niin kuin, että kumpi sanoo, mitä sanoo ja missä järjestyksessä. Eli tavallaan se luo sen dynamiikan teidän väliin. Se toimii yhdessäkin, tai se toimii yksin, mutta sujuvaksi. Ja jos tulee kesken kaiken se uusiksi. Ollaan nyt ollut tässä hetken aikaa Sampsan stand-up-koulussa. Meillä on nyt vitsin aihe valmiina ja me aletaan treenaamaan tätä. Ja te näette sen sitten lähetyksessä. Ja nyt Sampsa näyttää meille pienen näytteen. Yes, ja sitten näytettä pyydettiin. Mä olen jonkun verran ylipainoinen ihminen ja mä mietin paljon sitä, että olenko mä nyt sitten niin kuin tukeva vai olenko mä pyöreä vai mikä mä olen. Ja mä olen kerran keikalla kysyin naiselta, siinä oli eturivissä nainen, mä kysyin sitä naiselta siinä, että hei, että olenko mä sun mielestä tässä lihava? Hän sanoi mulle, katsoi mua vähän aikaa ja sanoi, että et ole, sä olet sellainen söpöpullukka. Mutta mä tajusin sen, että mä en ole enää söpöpullukka, vaan läski. Mä tajusin sen siinä vaiheessa, kun mä pistin sukkaa jalkaa. Ja tajusin miettimäni vasemman jalan jälkeen, että tarvinkohan mä nyt oikeasti tota toista sukkaa. Että onko se kaiken tämä äheltämisen arvosta, että mä menen uudestaan tonne alas. Ja nyt tytöt ovat siis valmiita esittämään meille tämän vitsin. Kerran kun minä ja mun kaveri oltiin kiinalaisessa ravintolassa, me huomattiin, että ovi aukesi ja sieltä tuli Elastinen ja Cheek. Kun Elastinen ja Cheek astui ovesta sisään, Elastinen kompastui ovimattoon ja kaatui. Ja Cheek huusi. Sitten ne meni pöytiin ja ne tilasi ruuat ja tarjoilija toinen. Sitten siellä pöydissä oli Robin niiden kanssa. Ja sitten se Robin katsoi sen lautasta ja sitten se huomasi, että siitä puuttuu jotain. Mun annoksesta puuttuu jotakin. Sitten Elastinen nousi pystyyn ja sanoi, niinpäs puuttuukin. Sitten se kutsui sen tarjoilijan sinne ja sanoi, anna se soja! Okei, voisitko sä ammattikoomikkona antaa jotain rakentavaa palautetta tytöille? No, ammattikoomikkona mä voisin tehdä, että mä varastaisin heidän jutuja ja lisäisin vielä soinut sinne. Ja mä saisin siitä minuutin matskua keikkaa. No niin. Mä voisin just, kun ne selittää itse mitä mä paljon teinkin, kun mä käytän biisejä muunnan niihin sanoja, niin just kun siinä se Robin huomaa, että mun annoksesta puuttuu suola ja en maksa tästä mitään. Se voi viedä vaikka mihin suuntaan. Että oli siis, mitä mä nyt katsoin, mistä se teidän vitsi lähti ja mihin se meni, niin tavallaan tehän saitte Sampsalta just paljon hyvää vinkkiä, että rakensitte tavallaan niin kuin alusta tämmöisen tarina, jossa oli enemmänkin kuin pelkästään se yksi paikka, mille nauraa. Ja se on stand-upissa tärkeää, että kun otetaan aihe esille, niin monesti on fiksua niin kuin kaivaa tätä aihetta vähän enemmän. Että kun ollaan saatu yhdet naurut, niin ei jätetä siihen, vaan otetaan lisää. Ja tuossa niin kuin, katsopas, mihinkä se nyt loppui siihen, anna se soija kohtaan. Niin nyt ollaan tavallaan, mitä siitä vielä saisi, että kun ne lähtee pois sieltä ravintolasta tai joku tollainen, että oliko siinä Cheek? Niin just, että mitäs niitä Cheekin biisejä nyt on? Jos esimerkiksi Cheekille olisi tullut huono ateria, niin sehän olisi voinut vaan laulata, tää ei tuu maistuu miltä koskaan, hyvin ne on ihan no ei ne ole kivoilla, mutta sitä se on kaikenlaista. Mutta itse sen verran korjaa, että ammattikoomikothan ei varasta juttuja, että ainakaan pitäisi. Mutta kyllä, siitä pääsee eteenpäin. Hyvä, tytöt. Seuraavaksi vuorossa on asiantuntija Anu Korhosen haastattelu. Vitsi syntyy. Vitsi syntyy, jos me ajatellaan vitsiähän tämmöisenä muotona, jota
nimenomaisesti kerrotaan, niin ne on useasti hirveän pitkäikäisiä. Ne saattaa olla sellaisia juttuja, jotka elää jopa sukupolvesta toiseen. Ja silloin on vaikea sanoa, että missä ne on syntynyt. Mutta useasti vitsi syntyy just semmoiseen tarkoitukseen, kun me kohdataan jotain yllättävää, jos pitää jotenkin selviytyä, tai joudutaan semmoisiin tilanteisiin, missä ihmisten välillä on jotain kitkaa. Me voidaan vitsejä keksimällä ja kertomalla sitä ihmisten välistä yhteisyyttä jotenkin korostaa ja sen muotoja niin kuin helpottaa. Silloin, jos me halutaan alentaa tai pilkata jotain ihmistä tai ihmisryhmää, niin semmoisiin tarkoituksiin me myös keksitään paljon vitsejä. Semmoisista tulee esimerkiksi rasistiset vitsit. Miksi ihmiset vitsailee? Sen kun tietäisi. Tätä on hirveän monet ihmiset tutkineet, että miksi me oikein vitsaillaan. Mä luulen, että siihen liittyy esimerkiksi se, että me vaan nautitaan huumorista. Se keventää, siitä tulee hyvä mieli, varsinkin silloin, jos se on sellaista positiivista ja yhteisyyttä korostavaa. Ja me käytetään sitä ennen kaikkea just semmoiseen niin kuin, ihmisten keskinäisen suhteen luomiseen ennen kaikkea. Mikähän voisi olla vanhin? No ainakin antiikin ajalta meillä on paljonkin vitsejä olemassa. Semmoisia kirjoja, joihin on siellä jo niin kuin ajanlaskumme aluntienoilla kirjattu kaikenlaisia juttuja. Mutta monet on sitä mieltä, että vielä vanhempiakin löytyy. Että esimerkiksi Egyptin ajanlähteistä, jotka ei ole kirjoitettuja samalla tavalla kuin meidän kirjoitetut tekstit, niin sielläkin on sellaisia juttuja, mitkä saattaa olla tarkoitettu vitseiksi. Me ei vaan välttämättä enää ymmärretä, että mikä niissä on hauskaa. Mutta niin kauan kuin meillä on ylipäätään historiassa mitään ihmisten kirjoittamaa tai jälkeensä jättämää, niin melkein niin kauan meillä on myös huumoria. Onko kaikissa kulttuureissa huumoria? On, kaikissa kulttuureissa on huumoria, mutta se voi olla vähän erilaista eri kulttuureissa. Ja myös se, että missä tilanteissa ihmisten on sallittua nauraa tai vitsailla, niin se vaihtelee vähän kulttuurien mukaan. Ja sitten se, että minkälaiset asiat eri kulttuureissa ihmiset huomaa hauskoiksi, niin se liittyy siihen, että minkälaisia ne kulttuurit muuten on. Ja sen takia, jos me seurataan vaikka kiinalaisten ja japanilaisten ihmisten huumoria, niin he näyttää sen eri tavalla ja se voi tapahtua erilaisissa tilanteissa kuin meillä Suomessa vaikkapa. Onko historialliset vitsit erilaisia kuin nykypäivänä? On ne vähän erilaisia. Ja se liittyy siihen, että ne asiat, joiden keskellä ihmiset eli siihen aikaan menneisyydessä, on ollut erilaisia. Jos vaikka ajattelee niitä mun tutkimia vitsejä 1500-luvulta ja 1600-luvulta, niin eipä siellä löydy paljon vitsejä vaikka teknologiasta, mutta siellä voi löytyä paljon vitsejä sellaisista asioista, jotka ovat heille olleet tärkeitä. Kerrotko yhden historiallisen vitsit? No mä voisin kertoa tällaisen 1600-luvun vitsin eräästä naisesta, joka meni markkinoille ostamaan uutta hienoa pottaa. Nimittäin tämä oli semmoista aikaa, että ihmisillä ei ollut tämmöisiä vesivessoja niin kuin meillä, vaan heillä piti olla potat, jotka sitten tunkiolle tyhjennettiin. Ja tämä nainen meni siis markkinoille ja etsi sieltä semmoista sopivan näköistä pottaa. Ja hänelle sitten myyjä kehui, että tässä olisi nyt just hyvä. Että tässä on kaikki pehmusteet, on niin hienot, on sametista tehty ja sitten tässä on lukko, että tämän saa kiinni. Ja se nainen sanoi, että no mitä hän semmoisella lukolla tekee, että eihän sinne mitään pistä sellaista, mitä ei saisi joku varastaakin. Oliko historiallinen vitsi hauska? No kyllä mä voisin kuvitella, että kyllähän tuosta huomaa, että huumori kehittyy tälleen, että tavallaan tuo oli vähän arvattavissa tuo pantsi, että mihin suuntaan se menee, kun tuo lukko mainittiin. Mutta tässä kyllä ihan selkeä oivallus oli, että myyntimies yrittää tehdä kaikkensa, että saa myytyä ja sitten käyttää jotakin lukkoa. Ja sitten tämä toteaa ihan niin kuin, rehellisyys on hauskaa. Niin kuin sanotaan, että mitäpä sitä nyt kakkaa pöllimään sieltä. Kyllä, ja siis tosiaan kun ajatellaan, että tämä on 500 vuotta sitten melkein. 400 vuotta, pitäisi opetella laskemaan. Niin vanha vitsi, niin kyllähän se varmasti on toiminut silloin. Onko erimaalaisten koomikoiden vitsit niin kuin erilaisia? Tässä just kun häneltä kysyttiin, että onko kaikissa kulttuurissa huumoria, niin on. Niin kyllä haluaisin nähdä pohjoiskorealaisen koomikon. Minkälaista se komiikka olisi verrattuna tänne länsimaiseen komiikkaan niin sanotusti? Joo, no, me ollaan katsottu sun esityksiä ja sun esitykset on tosi monipuolisia.
sä soitat, laulat, kerrot vitsejä ja sä kanssa beatboxaat. Et mihin sä saat sun ideat näihin esityksiin? No. Siis mistä? Joskus se idea tulee niinku työstämällä. Esimerkiksi mulla oli kerran niinku lääkäriporukalle keikka ja mä halusin, että mulla olisi jotain lääkäreillekin. Mä olin silloin sattumoisin kaverini Iikka Kiven luona. Oli yötä ja sitten me kehiteltiin, nyt joku biisi pitää kehitellä lääkäristä. Sitten tuli tosi hyvä. Niin mä oon pitänyt sen muillakin keikoilla. Ja joskus tulee, siis niin kuin koomikolla tulee arkitilanteessa. Esimerkiksi mä olin 2 viikon lomalla Thaimaassa. Ja siellä niin kuin mä ihmettelin sitä kulttuuria, että kun tilaat aterian, niin on kohteliasta jättää pikkusen lautasen reunalle ruokaa. Koska näin tämä kokki ajatteli, että okei, hän sai tarpeeksi ruokaa, ettei tarvitse syödä loppuun asti. Sitä alkaa huumoria ammentaa, että miten Suomessa, kun meidät opetetaan syömään lautanen tyhjäksi, että tässä on tämmöinen pieni ristiriita kulttuurien välillä. Sitä kautta sitten pystyy taas niin alkaa miettimään, että miten tässä pitäisi toimia ja vääntää sitä huumorista. Tulee monesti ja monesti silleen, tiedätkö, no esimerkiksi just vääntämällä biisin sanoja uusiksi tai ehkä jopa niin kuin pitämällä biisin alkuperäiset sanat, mutta muuttavalla kontekstia. Niin. Esimerkiksi tämmöinen esimerkki Laura Närhällä yksi tämmöinen biisi, joka kaunis biisi, mutta sitten kun sitä ajattelee tälle niin kuin vanginvartijan näkökulmasta, niin siinä tulee se komedia, kun se laulaa, että mä annan sut pois, mä päästän sut pois, vaikka sattuu. Niin sitä kun alkaa ajatella, että hän päästään vangin pois, sitten jotain vielä sattuu. Niin tavallaan ihan samat sanat, mutta sitten se jotenkin muuttuu ihan täysin se siinä. Joo, olen kovin kummunen laulaja olen, niin siksi mä tuohon komediaan sitten turvaudun. Sen onneksi koomikko saa anteeksi. Koomikko muskin ei tarvitse olla mikään kultakurkku, kunhan porukka nauraa. Mutta joo, kaikenlaista teen ja passohan mun pääsoitin on, että se on sitten aika isossa roolissa lavalla. Miten keksit yhdistää nämä kaikki? Siis musiikin ja stand-upin ja beatboxin ja vitsit ja... No se musiikkia tosiaan tehnyt käytännössä melkein koko elämäni ajan tavalla tai toisella tai esittänyt. Ollut mukana tavalla tai toisella ja komiikka tuli selkeästi mukaan siinä 2011, kun mä sain sen kunnollisen kipin, että mä haluan tehdä stand-upia. Tai itse asiassa oli 2010, anteeksi, milloin se klubi, mä saatoin sanoa aikaisemmin haastattelussa väärin, mutta 2011 kuitenkin mä tein ensimmäisen stand-up-keikan. Ja sitten siitä, niin kun mä tein jonkun verran stand-upia, mä kokeilin vähän alkuun yhdellä keikalla yhdistää musiikkia, se ei oikein toiminut, mutta kyllä mä jotenkin halusin sitten kuitenkin kokeilla vielä. Ja sitten yhdellä ylioppilasteatteri Open Stage tapahtumassa mä onnistuin tosi hyvin siinä sillä ja sitten totesin, että tämä on mun juttu. Mä sain sen niin hyvin toimimaan sillä keikalla ja sitten yleisö tykkäsi, niin sitten ajattelin, että kuitenkin porukka sanoo mulle, että tällä sä erotut. Ja sitten mä itsekin totesin, että tälleen mä saan niinku itseäni miellyttävimmän ja yleisöä miellyttävimmän setin parhaiten, niin mä sitten pidin sen. Ja käytännössä joka keikalla, mitä mä tein, niin on musiikki mukana sitten ollut viime vuosina. Joo, no ootko koskaan ajatellut niinku vaihtavasi uraa? No, olen tehnyt sitä aika paljon elämäni aikana. Mähän siis todellakaan en ole aina tehnyt tätä. Mä olen ollut muun muassa sähköasentaja, kiinteistöhuoltaja. Olen kesätöissä tehnyt puiden istutusta maalaamista ja mitä kaikkea sitä on tullut tehtyä. Kaivinkone, teknologia, yhteyshenkilö, miten se on. Ura on vaihdettu monta kertaa. Tämä on kyllä, siis mä tykkään sitä, että vaikka tavallaan niin kuin vapaa-aika ei selkeästi enää ole. Että se on aina niin kuin, kuka tahansa voi niin kuin soittaa jossain välissä, että hei, me tarvittaisiin tälle päivälle esiintyä. Ja sitten mun pitää alkaa selvittää sitä, että pääsenkö ja millä sopimuksella. Ja jos mä en pääse, niin mä haluan jotakin kaveria suositella. Tämmöistä. Että sekin on kuitenkin työaika. Ja se, että mä ajan tänne, tässäkin juttelen teille, niin tavallaan kaikki, mitä mä teen niin kuin tähän komiikkaan liittyen, on työaika. Ja sekin on tavallaan joskus tuottavaa, että joskus on vaan. Niin kuin Thaimaassa mulla oli kaikki soittimet, oli lomalla, niin mulla oli soittimet kotona. Niin siellä mä sain paljon ideoita, mitä mä en välttämättä muuta olisi saanutkaan, kun ei ollut ne soittimet käsillä. Ja mä en tiedä, että tämä ei ole ihan mitä sä alun perin kysyit, mutta sen verran selitän vielä, että kun olin selkeästi 8-4 tai vastaavaa töissä, että oli tosi selkeä ero, että mikä on vapaa-aikaa, mikä on työtä. Ja nykyään se on niin mahtavaa, koska mä myös pystyn, että okei, tuossa on tuo festari, mä haluan välttämättä sinne. Että mä menen sinne vaikka mikä olisi, vaikka tulisi joku todella huippukeikkatarjous, niin mä oon päättänyt, että mä menen tuonne viihteelle ja sillä siisti. Mutta
Mutta se myös tietenkin tarkoittaa sitä, että okei, no sä et ole siinä viikonloppuna töissä, sun pitää olla seuraava tai sitä seuraava, että saat vuokrat tai lainalyhennykset maksettua ja näin poispäin. Mutta se on tämä vastuu tuo vapautta klisee ja vapaus tuo vastuuta, niin se sopii mulle. Niin en kuvittele ihan lähivuosina vaihtavani. Olet luvannut tähän loppuun esittää meille jotain. Mitäs me nyt nähdään? No, tossa mä oikeastaan vähän esittelinkin jo kaikenlaisia biisejä. Tuossa kun sä kysykset, että miten yhdistää musiikkia ja stand-upia, niin yksi mitä tekin saatte, se on sketsi, minkä katsoo tuolta netistä, kun mä siis sanoilla yhdistän biisiä toisiinsa. Lennikalle Taipalen porukka on sitä kanssa tehnyt ja mulla on tämmönen oma versio, oma sovitus, missä on ihan niinku etsitty 2 biisistä yhteinen sana ja sitä kautta yhdistetty ne biisit toisiinsa. Ja mä annan pikku näyttää semmoista tämmöistä NS-multipistä, mitä esitän melkein joka keikalla. Hetki lyö, viime hetki lyö tulta, yläpuolellamme kaikuu laulu. Henkeltä, Jeesus tullut on ukko metsoon, Suomen niemellä, suomen kielellä, äijät huutaa lailla. Aivallaan, kun rakkaus on rikkautta rakkaampaa, jos rakkaus on suoraa tietä, mäkeän matkan varrella virran ja niin poispäin. Hyvä.